TJ1. Turisti. Hei, monet on heittonäytöksiä? 12. Joo. Ne on Ruharannassa. Joo. Sitten niitä alettiin nostamaan ylös. Niitä nostettiin niitä, mikä oli korvattu se hiilikuitu, se lasikuituskrimmi, se harso, millä se oli neulottu kasaan, korvattiin tuolla hiilikuitumatriisilla. Ja kävi sillä lailla, että alettiinkin nostelemaan 1,5 ja 2,5 kiloa. Joo. Ja niin nyt on toissa talvena päästiin 4,6 kiloa. Ja ne tulee nyt ensi vuonna. Aika lähellä 5 panoa. Niin, mutta toinen jalusta. Joo, sitä ei tää on numero 5. Joo, mutta lähdettäisiin yläosassa sillä, että yläosassa tää syvää. Oletko sitä huonoa? Kärjessä. Tämä kolme. Siellä on tässä kirjassa. Fabio. Onko näin? Joo, kyllä juuri. Ja silloin ne saa sovitettua se ja sitten sen lyö kirja. No, joo, tämä on sillä lailla kovaa. Ihan tommonen. Mulla on aina käynyt ihan Tuo vihreä, mikä mulla oli ollut yllättävän hyvä. Se on nimittäin ainoa, joka on kaksikäyttöisissä vauvoissa kestänyt. Tämä näkeekö tätä taivutta? saman tien se 80. Joo, eilen oli vaihteli tuossa 7 pinnasta. Näkyy semmoisessa paikassa. Mihin tuli semmoinen makea virta. Ja sitten oli vielä vähän suuria, että ne oli sitten Jatka ottaa livepä. Fabio. Fabio. No.